Matias, ensimmäinen vuorokausi Jokereissa takana, aikamoista haipakkaa oli, jos lähdetään ihan siitä prosessi alkupäästä liikkeelle, missä vaiheessa kilahti puhelin ja Jokerit ilmaisi kiinnostuksensa? No tuossa viime viikon loppupuolella puhuttiin ekaa kertaa ja aika nopeasti saatiin asiat järjestettyä. Niin, ei ole ikinä helppoa pelaajalle olla sopimuksettomassa tilassa, niin miten sä itse tavallaan käsittelit tämän tilanteen tässä kesän aikana? No joo, eihän se tietysti ole, että haluaa tietää kuitenkin asiat järjestyy ja näin, mutta mä oon sillä lailla tottunut siihen ja mua se ei niin paljon stressaa, että se on vähän persoonakysymys ja mulle se ei ole ollut niin kauhean vaikeeta, että mä oon tiennyt ja uskonut siihen, että sitten taas hyvä kuvio löytyy ja niihin kävi nytkin. Niin, mikä teki Jokereissa just sen paikan, mihin halusit tulla? No, sitä ei varmaan tarvi kauheasti edes niin kuin tässä selittää, että Jokerit on Jokerit ja varmaan kaikki haluaa tänne tulla. Että. Tänään on jo lähtö Pietariin, ensimmäinen peli odottaa huomenna. Mitä sä itseltäsi odotat, koska tietenkään pelejä nyt ei ole vielä alla? No, kyllä mä silti odotan itseltäni niin kuin sitä, että nyt nopeasti pääsee tähän niin kuin rytmiin mukaan ja mulla on itsellä odotukset korkealla ja ei mitään erikoista, täysiä vaan eteenpäin. Millainen kesä sulla oli noin treenin puolesta? Hyvä kesä oli, että mä oikeastaan niin kuin halusinkin, tässä on pari vuotta lähtenyt aika aikaisin liikkeelle ja nyt sai sitten mahdollisuuden vähän pidempään harjoitella itsekseen tossa ja musta tuntui jo keväällä siltä, että se voisi olla mulle hyvä vaihtoehto, että mä saan rauhassa pitää itteni kuntoon ja nyt se nähdään sitten, onko mä onnistunut. Niin, mitä sä haluat tuolla joukkueelle tuoda jäällä? No, tietenkin sellaisia rooliasioita, että minkälainen paikka tässä on nyt, mihin joukkue tarvii pelaajaa, niin siihen koitan tuoda ja sitten vähän jotain omaa ekstraa sitten tietysti mukaan. Että. Sulla on ollut aika haipakkaa tämä ensimmäinen vuorokausi tässä seurassa. Kerro vähän, mitä kaikkea on tapahtunut. No, tässä on näitä perusjuttuja, että vähän kaikkia. Se viisumihässäkkä on aina ja sitten näitä lääkärin tarkastusjuttuja, että saadaan peliluva kuntoon ja näin, mutta kaikki on kyllä järjestynyt hienosti. Yhdet treenit kehit vetää ennen tätä päivää. Kyllä, eilen pääsi jo tärkeimpään hommaan kiinni. Nyt sitten ei muuta kuin eteenpäin. Hyvä, me toivotaan tsemppiä Pietariin ja kiitos tästä. Kiitos.